Kuvittele tämä hetki. 3 aikuista henkilöä istuu tietokoneen äärellä. Heidän ilmeensä on keskittynyt, mutta samalla innostunut. He eivät katso elokuvaa, eivät pelaa peliä, he tekevät kauppaa. Kyse ei ole sattumasta eikä onnenkantamoisesta. Tämä on ammattimaista kaupankäyntiä, joka perustuu dataan, teknologiaan ja täsmälliseen ajoitukseen. He eivät ole sijoitusammattilaisia tai Wall Street-kauppiaita. He ovat aivan tavallisia ihmisiä, opettajia, yrittäjiä, vanhempia, opiskelijoita, jotka ovat päättäneet ottaa taloudellisen tulevaisuutensa omiin käsiinsä. He käyttävät CommoTrade AI-järjestelmää, älykästä kaupankäynnin avustajaa, joka avaa oven raaka-aineiden maailmaan. CommoTrade AI mahdollistaa kaupankäynnin hyödykkeillä kuten kulta, öljy, litium, vehnä, maakaasu, kahvi ja monet muut. Käyttäjän ei tarvitse olla analyytikko tai omata suurta pääomaa. Alusta on rakennettu siten, että se sopii kaiken tasoisille sijoittajille. Riittää, että rekisteröidyt, määrität strategiasi ja annat järjestelmän hoitaa kaupankäynnin puolestasi automaattisesti ja tehokkaasti. 1. Reaaliaikainen markkinaseuranta CommoTrade AI analysoi globaaleja markkinoita tauotta ympäri vuorokauden 7 päivänä viikossa. Se seuraa taloudellisia raportteja, poliittisia muutoksia, tuotantotietoja ja logistisia haasteita. Näiden perusteella se luo signaaleja, joiden avulla käyttäjät voivat tehdä tarkkoja osto- ja myyntipäätöksiä. 2. Automaattinen kaupankäynti ilman tunteita. Kun järjestelmä havaitsee mahdollisuuden, se toimii välittömästi. Se toteuttaa kaupat käyttäjän määrittelemien ehtojen mukaan ilman viivettä, impulsiivisuutta tai epävarmuutta. Vain rationaalisia, dataperusteisia päätöksiä. Oh yeah. Mukautuu kaikille taitotasoille, olitpa täysin aloittelija tai kokenut sijoittaja, CommoTrade AI mukautuu tarpeisiisi. Käyttäjä voi säätää riskitasoa, valita tukea automatiikalta ja harjoitella eri strategioita riskittömässä demotilassa. Tämän ansiosta myös ensikertalaiset voivat toimia kuin ammattilaiset. 4. Käytettävyys eri laitteilla. CommoTrade AI ei vaadi ohjelmistoasennuksia. Se toimii suoraan selaimessa sen niin pöytäkoneella kannettavalla tabletilla kuin älypuhelimella. Näin voit seurata sijoituksiasi ja tehdä päätöksiä missä tahansa milloin tahansa. 5. Ilmainen demotila oppimiseen. Jos et vielä ole valmis sijoittamaan oikeaa rahaa, voit aloittaa turvallisesti harjoittelumoodissa. Demotila mahdollistaa järjestelmän ominaisuuksien tutkimisen rauhassa ja ilman painetta. Erinomainen tapa oppia ennen kuin siirryt oikeaan kaupankäyntiin. 6. Nopea aloitus. Rekisteröidy alle 2 minuutissa. Siirry verkkosivulle commotradei.com, täytä lomake nimelläsi, sähköpostiosoitteellasi ja puhelinnumerollasi, talleta vähintään 250 € ja olet valmis aloittamaan kaupankäynnin. Koko prosessi on nopea ja suoraviivainen. 7. Ei piilokustannuksia tai turhia maksuja, kaikki tuotot ovat kokonaan käyttäjän omaisuutta. Ei nostomaksuja, ei käsittelykuluja, ei yllättäviä provisioita. Voit siirtää varoja pois tililtä milloin haluat, ilman ehtoja tai odottelua. 8. Tietoturva ja luotettavuus etusijalla. CommoTrade AI käyttää kehittynyttä salaustekniikkaa, turvallisia yhteyksiä ja 2-vaiheista tunnistautumista. Maksut hyväksytään pankkikorteilla, tilisiirroilla sekä kryptovaluutoilla. Jokainen tapahtuma on täysin suojattu ja dokumentoitu. 9. Suojaudu huijauksilta. Suosion kasvaessa verkossa liikkuu väärennettyjä sivustoja, jotka yrittävät jäljitellä alkuperäistä. Käytä aina virallista linkkiä, joka löytyy tästä sisällöstä, varmistaaksesi pääsyn aitoon ja turvalliseen alustaan. Raaka-ainekauppa on maailmanlaajuisen talouden perusta, ja nyt se on avoinna myös sinulle. CommoTrade AI antaa mahdollisuuden hallita omaa taloudellista tulevaisuuttasi missä ja milloin tahansa. Aloita jo tänään. Käytä järjestelmää, joka työskentelee puolestasi myös silloin, kun et itse ole läsnä. Liity digitaalisen kaupankäynnin vallankumoukseen jo nyt ja hyödynnä markkinat ennen kuin muut ehtivät mukaan.